Kaikki alkaa suunnittelulomakkeesta, joka löytyy verkkosivultamme. Lomake toimii pohjatietona laadukkaan videon toteutuksessa. Sen lisäksi se kertoo sinulle suoraan hinnan, mitä animaatiovideo kustantaa. Aloituspalaverissa asiantuntijamme ottaa teihin yhteyttä. Hän keskustelee teidän tarpeista, toiveista ja tavoitteista projektille. Me ehdotamme tarinaan avainsanoja ja ideoita sen toteutukseen. Aloituspalaveri voidaan toteuttaa ympäristöystävällisesti verkon kautta tai puhelimessa. Aloituspalaverin perusteella tehdään kuvakäsikirjoitus ja suunnitelma toteutuksesta. Sitä muokataan niin kauan, että olette täysin tyytyväinen. Me tuomme mukaan raudanlujaa myyntiosaamista, joka on kilpailuetumme perinteisiin mainostoimistoihin verrattuna. Viimeinen vaihe on tuotanto. Käsikirjoituksen pohjalta animaattorit toteuttavat suunnitelman videoksi, joka toimitetaan teille HD-laatuisessa videoformaatissa. Nyt olet tehnyt parhaan mahdollisen investoinnin nykyaikaiseen markkinointiin. Onneksi olkoon!